Moro moro! Tervetuloa uudelle videolle. Me ollaan Bounce Back Boys. Me ollaan Tukholmassa parkour-treenireissulla ja tää on meidän toinen päivä täällä. Joten jos et ole nähnyt ekaa videoa, niin käy ihmeessä tsekkaa se ensin. A few moments later. Joo, tervetuloa uudelle päivälle. Oli sellainen rauhallinen ilta eilen. Käytiin vähän safkaa, sit käytiin hengaamassa Lesterin ja sen kavereiden kanssa. Ja sitten mentiin nukkumaan ja nyt on uusi aamu. Nyt mennään taas treenaamaan. Lisää Tukholman parhaita spotteja luvassa tänään. Ei muuta kuin matka sinne päin. Let's go! Klassikko sitä hyvää turismia. Jättää vaan matkalipun sinne hostelliin, niin pitää käydä vähän kävelee ekstraa. Just kun päästiin metroasemalla. Niin anti-lad movie. Seuraavaksi metroon. Oh fuck. Katsotaan millainen lähiö tää on. Hei. Löydettiin aika todella helposti tänne spotille. Ihan vahingossa vähän niinku. Tää on toinen Tukholman Classic spotti. Nähty monissa videoissa. Tää on tämmöset keltaiset tiilimuurit, missä tämmönen pyöreä päällinen. Tää on kunnon bang. Ai. Tää on kyllä aika liukas. Mut aika nice silti. Eilen tuli treenattu aika pitkään, monipuolisesti, niin nyt tuntuu joka puoli lihaksissa. Tuntuu reisissä ihan sika. Muutenkin silleen kroppa jumissa aika paljon, niin lämmittely on tärkeetä nyt. MP-lämmittely. Lämmittely on tärkeä osa reeniä. Sitten repeet sen jälkeen. Ei oikeesti. Uskottavaa. Varsinkin tokana päivänä tälleen, kun on vähän jo valmiiksi paikat jumissa, niin mulla ainakin on silleen, että jos mä rupeen suoraan vaan tekee jotain, sitten menee niinku heti kunnolla jumiin. Et sitä vaan enemmän mitä väsyneempi on, niin sit vaan kunnon lämmöt ja sit vasta niinku sitä reeniä. Oh, one bang. Nyt lähtee! Nilkka tuntuu hyvältä. Nice. Topiasin mikros rupes bängäämään tuolla muureilla ja tuntuu, että mä tarviin kyllä vielä vähän lämpää. Ei oo niinku ihan valmis tohon. Hold up! Wait a minute! Joo. Jotain runia tässä koitan suunnitella. Toi tulee olemaan varmaan se runin loppu. Toi reverse askeltus näyttää niin hauska, että mäkin haluan testaa. Nice. Let's go! Ran up out the bank like it's a robbery. Take care of my mommy, I know she proud of me. Yeah, Joo. get the millions and lay low. Not good enough! Put my bros on the big roll. Out of sight, out of mind, on my way. Out of sight, out of mind, on my way. Out of sight, out of mind, on my way. Out of sight, out of mind. Mä halusin tosta manke-askelylityksestä tehdä suoraan perään tän juoksupressin. Se juoksupressi on kuitenkin vähän sellainen kuumottava juttu, että mä haluan tehdä sen eka pelkästään ja sit vasta lisää ton. Otetaan tällä vauhdilla ja katsotaan miltä se tuntuu. Joo. About me, new coupe, yeah, like a two-fist. Yeah, if you said that, shoot his air now. Talking on my back, try to tear me down. I just want M's and millions. Just try to move at your granny house. Ois
vähän pitänyt mennä kovempaa. Tuli aika syvää bouncea toi Tofiaksen äskeinen. Näytti aika rajoittaa alhaalta. Päädyin nyt siihen tulokseen, että mä en aio yrittää tätä juoksupressiä enää uudestaan. Tommonen bounce olisi normaalisti mulle ihan fine, mutta nyt se tuntui sen verran ikävältä tuossa nilkassa, että ei ole mitään järkeä enää yrittää uudestaan. Nyt mä onneksi selvisin silleen vähällä, että vähän aikaa kun pyöritteli ja oli tässä näin, niin nyt se ei tunnu enää pahalta, mutta voi olla, että mä en olisi näin onnekas, jos mä tekisin sitä uudestaan. Eli nyt vaan pysyttäydytään kivoissa, vähemmän impaktisissa haasteissa. Tää on niin selkeä haaste, kun me kaikki tykätään juoksupresistä ja heti kun me tultiin tänne, niin se oli se juoksupresi. Niin mä haluan tehdä tän tosta oppineena tosta Topiaksen bounceista, niin mä ehkä otan sen mieluummin eka täältä toiselta puolelta, missä on vähän enemmän vauhtia. Se on muuten ehkä vähän kevyempi se hyppy. Lähdetään kokeilemaan, wish me luck. Nyt mä oon prepoinut pari vähän pienempää juoksupresiä tuolla alhaalla, niin mä oon valmis tähän. Nice! Siis pikkasen parempi suoritus kuin eilen, mutta tää ranappi on kyllä niin helppo. JB kattoo seuraavaksi samaa haastetta. Ja ilmeisesti Topias kanssa. Tää kohta oli bännätty, mutta tää kohta on eri asia. Eri haaste. Helppo aina kun on nähnyt ensin toisen tekevä. Kun Miklas teki sen, mä näin Miklaksen vauhdista, kuin helppo se hyppy on, niin mun ei tarvi enää itse miettiä se silleen hirveästi. Mä vaan suurin piirtein teen samanlaisella vauhdilla ja voi luottaa siihen, että pääsen sinne. Topiaskin inspiroitu tästä, että tää olikin helppo täältä toiselta puolelta, mistä on matalampi, niin nyt se nähdään. Joo. Yes. Niin lähellä. Nice! Mulla on pitkä aika ollut sellainen mental blokki tavallaan mankipreseissä. Tää kuumotti, lähdin yrittää ja sain sen hyvin, niin tuntuu ihan sikana. Nice. Pelastan JB hengen, jos se tulee tää. Haluaa. Tää tälleen. Tälleen pelastaa. Vittu myös! Onneks mä kuvasin. Et sä kuullu? Ei kukaan huutanut mitään. En mä nyt kuule, jos mä oon keskittynyt silleen. Siis okei, mun ei olisi tarkoitus äsken vielä tehdä sitä, mun oli tarkoitus tehdä vaan silleen vauhilla vähän niinku tähän päälle preppi. Sitten mä tuun tuolta, mä hyppään tästä yli, mä katon Vessua suoraan siinä mun edes, mä silleen fuck, jarrut pohjaa ja sieltä tuli ilmeisesti pyörä just samaan aikaan. Okei, otetaan paremmin nyt. Yes! Jotenkin parkour-skenessä on tullut aina mankipreseistä ja varsinkin meidänkin porukassa Suomessa, niin mankipresessä on aina silleen, että mankipresei vaan jokaisella spotilla, mutta mä oon koittanut itse vähän silleen omassa treenissä muuttaa se. Mä oon vähän kyllästynyt siihen, että tekee aina mankipresei, niin sit koittaa niinku muistiylityksistä kanssa tehdä. Siinä oli dash-presi saatana. 12 seconds later. Kaikki ok? Joo. Mun käsi meni ohi. Joo. Kaikki ok. Jep. Katso se. Ei. Se oli ihan hika. Oh! Hey, Vessu. I actually just like bailed here. I was doing a dash pre, my hand slipped and I landed on my ass. Joo. Hyvä powerihaaste oikeesti, kun tää ranappi on niin tämmönen huono. Pitää oikeesti kunnon räjähtää tuossa ponnistuksessa. Tosi erikoinen haaste. Tän takia on tosi kiva, että muitakin ihmisiä täällä treenaa, niin tulee vähän erilaisia juttuja. Eteen vaan sitä, mitä itse keksii. Yes, come on. Kuuko sai se aikaisemmin aika lailla just samalla lailla. Testailee vaan, että miten se menee, mutta sitten yhdellä kerralla menee just silleen minstiin se askel. Se yllättää, että yhtäkkiä tuntuu helpolta.
No niin, ollaan aika kauan ollut tässä spotilla jo. Reenattiin tässä varmaan 1,5 tuntia. Nyt tänne tuli vielä lisää porukkaa, paikallisia. Hugo, Alexander ja David. Ei se nyt niin vakavaa. Tää on vaan yksi tikkamaa. Mä en oo treenannut siis varmaan viimeiseen tuntiin, mä oon vaan kuvannut jengiä. Mä haluaisin tehdä tän, mutta mulla ei yhtään treenifiilistä. Katsojat kiittää mua, kun ne saa kontenttia. Come on! First try! Vitsi. Eritoon voi tähän laskea, kuinka montakin yritystä se kesti. Varmaan joku 30 ainakin. Silti antaakseni shoutoutin, niin eniten yrityksiä, mitä mä oon koskaan nähnyt kenenkään tekevän missään, niin Otto teki Turussa yhtä lainia 80-90 yritystä. Mä en muista mikä se tarkka oli, yli 86 yritystä ja sit se onnistui siinä. Aikamoinen työmaa oli toi juoksupressi. Vielä joku 10 yritystä sitten tuntui siltä, että ei tää haittaa, että tähän menee paljon yrityksiä. Ja tuntuu hyvältä. Mä olin niinku pelkästään ilonnut siitä, että mä pystyin tekemään niin monta kertaa tuommoista juttua tällä mun nilkalla. Mut sit jossain vaiheessa vaan kaikki haasteet, jos niihin menee tarpeeksi kauan, niin ne alkaa ärsyttää. Mä oon iloinen, että mä sain tän tehtyä kuitenkin. Ja nyt on hyvä mieli. Jos sun juoksuprepit etenee, miltä tuntuu? Kyllä se varmaan menee sinne. Kyllä! Se on niin helppo, se menee. No niin! He's cooking up some crazy motherfucking shit. I would like to do a double from here. Yes, please. yeah, I agree, please. Tuli nyt mieleen vielä tässä, mitä mä alussa vähän kattelin. Tuplakongi tästä. Jotenkin silloin aluksi mä olin silleen, että no en mä nyt varmaan jaksa tehdä sitä. Mutta nyt mä katsoin sitä vähän tarkemmin ja se vaikuttaa kyllä siltä, että ei se ehkä oiskaan niin vaikea. Niin lähdetään vähän lähestymään Topiaksen kanssa sitä. Mun mielestä hyvä tapa ehkä preppaa tässä on se, että tekee mankipressin, mut sitten nojaa sillä tavallaan liikaa eteenpäin siinä. Niin saa sen fiiliksen, että menis päällä, mut sit saa kuitenkin jalat sinne. Ja sit kun saa sitä tehtyä muutaman kerran, niin saa ehkä vähän lisää rohkeutta, että uskaltais vaan jättääkin ne lonkat sinne ylös ja taakse ja mennä päälle. Vaatii oikeesti, että jompikumpi vaan sendaa se. Ja sit on silleen, tosi oudon näköinen preppi. Se oli vähän niinku tupla jo, mut... Mä en tehnyt mun jaloille mitään. Mä vaan niinku silleen ja sivusta. Nice. Yes, come on.
You were saying this is probably a first at this spot. Yeah, I haven't seen double. I think I might maybe dive Kong, but not double. Mä oon kyllä hiton tyytyväinen, että lähti tekemään tota, koska silloin treeni alussa, kun me tehtiin tota monkey pressinä, niin mä ajattelin silloin, että joo, tässä olisi siisti tuplakongi, mutta tää nyt on liian korkeata muuria, vähän silleen huono ja liukas ja perussuomaiset tekosyyt rupee miettimään, että miksei tekisi sitä. Mut nyt tässä näin mä ajattelin, että se tuli vaan yhtäkkiä, että no vois tän vielä katsoa, että jos se nyt olisikin juttu. Ja niin se usein sit monet haasteet löytyy, että sä vähän niinku rupeat silleen puoliksi läpäällä testaamaan, että no oisko se nyt juttu. Ja sit sä edit ne oikeat prepit ja pikkuhiljaa sä ootkin yhtäkkiä päässyt sen pisteen ohi, että sä tajuut, että se oikeesti tulee menemään, jos mä vaan niinku jatkan. Ja niin se meni. Koko päivää ei yhdellä spotilla voi viettää, niin totta kai katsotaan joku toinen hyvä spotti. Paikalliset näyttää mihin mennään, mutta tässä välissä eka vähän safkaa, käydä kaupassa ja... Next spotti. Mentiin pari pysäkkiä metrolla, ollaan mennä uudelle spotille. Jengi kasvaa, ketä meillä on täällä? Meillä on täällä Hugo, Lester, Alexander, David, Don. Terve! Ja tässä on Don messissä. Se Mitä puhuu myös kuuluu? suomea. Lester, can you like present the spot for our viewers? In Finnish, please. Pilkaani kummakaile. Makala tuttuleima. Kurmala konkreettilut. Yeah, man. Okay. Kind of an iconic spot in Stockholm, and there's a lot of spots like next to this spot. This is the low wall spot, we call it, and then we have another spot there, and like tons of spots. This is like a campus area, right? Yeah, exactly. Flip back. Last week. Old money. This week. New racks. Never buy none more. If I can't afford to gift wrap. Stunning in your foreign car. You keep riding rental tags. Ew. Heard you roll the other lean, we are not the same. Couple thousand in my pocket, this pocket shit. Rubber bands on my arm, this is not for play. I put 20 on the crib while you cop a chain. I know they hated or love it. I love when they hate it. Last year was living basic. Nah. Haters on the other side. 3 between the lines. You know I got some majors. Made it through some evil times. Late night but I need love. Free time. Let's go. You can assume what your chains on. I can see you with the lights. Pahempi sen kuin mikä PK-haaste tällä reissulla. Same ones. I been told you that it was game on. What are you trying, Lester? A twist position, maybe. From this wall to that wall. Yeah. Nearly never done one. At least not a single one outside. Baby, step crazy in new Mercedes. Thinking that's 550. Yeah. 5 seats, 50 kids in there. Prawn steak on my dinner. Nike tech for the dinner wear. Flex up, never playing dress up. Never gonna let up. Never ever set up. Play on my fam, get wet up. Niklas alkoi kans preppailee side pressiä. Haters on the other side. 3 between the lines. Know I got some majors with me. Made it through some Yes. time. Late night on some demon time. Pour the Sprite on. Okei, Miklas, sä sait vähän prepattua se side pressiä. Mikä fiilis nyt siitä? Tuntuu oikeastaan aika hyvältä silleen. Mä luulin, että kaikki vaan sattuisi. Tein yhden sidin, mä silleen, tää vois tehdä. Ja sit mä preppasin tossa ehkä 7 tai 8 side pressiä ja tuntuu siltä, että mä voin tehdä sen ihan tonne esteelle asti. Get up, stretch my legs. Eat some breakfast. Jee. Safety. Brush my teeth up, wash my face. Start my day. Yes. Come on. Stretch my legs. Eat some breakfast. Nyt oli kaikki täysin kontrollissa. Tähän mä oon tyytyväinen. Ei tarvitse tehdä uudestaan, niin sit mä en liukastu pimeydessä. Ai että, mut tärkeintä, se oli niin helppo. Mitä visse? Haluatko säkin tehdä sen? Haluaisin, mutta katsotaan. Vähän väsyneet jalat. Mä tein tästä sidea tuossa äsken. Jokainen ländää eri tavalla. Okay, I know that today'll be Siihen se menis. okay. I know that today'll be a good day. Me ollaan laitettu kännykän valot esille. Valaistaan tää spotti, et Vessu näkee jotain. 3, drink some water, brush my teeth, get out of bed and I stretch. Bed in my hair is a mess. Look through my clothes for a fit. Anything I do is drip. Feel like a kid when I'm tick-tocking, I still keep it real as it is. No, not today. Sorry guys. Päivän päätös oli se, että en mä nyt vittu tätä riskiä. Kello on ihan vitusti liikaa pitkä päivän jälkeen. Mä oon aika varma, että se onnistuisi. Jotenkin oli vaan niin silleen, henkisesti loppu niistä on silleen. Valo on se juttu, koska Niin, jos silloin ilmassa, ihan jos sä alku. et näe mitään hetken, sit sä vaan saatat freakouttaa yhtäkkiä. En mä tiedä. Ehkä vähän silleen irrationaalisia pelkoja sinänsä. Mut toisaalta ei tää nyt ollut mikään pakko tehdä niin. Just se, että vaikka olisikin ihmisiä katsomassa ja se luo painetta, niin ei silloin loppujen lopuksi mitään väliä. Eli Niin, aina ei kukaan tekee välitä itse silleen. sen päätöksen, että tekeekö jonkun jutun vai ei. Joo.
Mitä tapahtuu? Lähdetään spotilta. Lähdetään spotilta. Varmaan jotain safkaa. Aika kova nälkä. Varmaan. No vittu, todellakin. No todellakin. Safkaa. Mennään safkaa. Ruoka on aina hyvää. The rap music video. Hei, kato meidän Uberi tuli. Mikä tää on? Mikä tää on? Ruotsin kansallisruoka kalakukko. Miltä tuntuu Topias sulla backiin tänne? Kun on väsynyt ja ihan täynnä ja... Tää kyllä haisee edelleen. The next morning. Viimeinen päivä. Nyt on aamu. Vähän väsynyt olo. Aika tosi väsynyt olo. Perus selleen 2 päivää reenattu. Mut ois vielä 1 päivä tarkoitus reenata. Me lähtee illalla vasta joskus 8 aikaa laiva takas Suomeen. Niin kun meillä on koko päivä aikaa vielä saada jotain aikaiseksi Tukholmassa. Pitää vaan löytää spotti ja mennä sinne niin ja katsotaan mitä kaikkea löydetään. Mut nyt eikä keskustaa ja sit sieltä tääks. Let's go! Meidän pitää löytää spotteja, niin katsotaan vähän spottikarttaa. Spottikarttaa ja IG-klippejä ja videoita. Paikalliset jäänyt varmaan nukkumassa vielä. Tai niin, töissä ja nukkumassa. Töissä nukkumassa, niin ei tuu vastausta viesteihin, niin pitää nyt pärjätä omin avoin. Minne me nyt Topias päädyttiin? Jonnekin lähiöön. Toivottavasti täällä on hyviä spotteja. Pitäis olla ainakin muutama ihan kova. Jep, kartalla näytti sellaiselta hyvältä alueelta ainakin. Jep. Historia toistaa itseään. Päivän lämpöspotti. Mä katsoin kartalta, että tää on niinku tän alueen päädyssä. Aloitetaan tässä näin. Napataan ehkä vähän kahvia tosta ja aletaan lämpää. Ja sit siirrytään enemmän tonne metroaseman läheisyyteen tästä. Brooklyn Panimo tossa vieressä. Brooklyn Brew. Niinku ne... Ehkä me ei treenatakaan tänään. Ei napata pelkkää kahvia. Tankospotti selätetty. Tämä oli sellainen hyvä lämpöpaikka, nyt siirrytään eteenpäin. Ei ole mitään selkeää tietoa oikeastaan nyt seuraavista spoteista, niin mennään nyt tsekkaa. Tää on hienoa aluetta. Niin. Tää on just tämmönen spotti, mikä näyttää, kun mä katson tonne suuntaan, että näyttää niinku hyvältä spotilta, mutta ei se välttämättä tarkoita aina, että se on. Koska se ei ole vaan niin paljon kaikkea eri muureja ja eri estein sattelee, että ei hitto, toi on varmaan hyvä. Mut sit ennen kuin menee lähemmäs ja testaa noita kaikkia pintoja ja katsoo niitä etäisyyksiä ja muita, niin ei voi oikein tietää, että onko tää hyvä spotti vai ei. Me nähtiin kuvia tästä. Näitä puskia ei ollut silleen, se ei ollut mitään kukkia sun muuta. Siinä olisi ollut nurmikkaasti tohon olisi voinut hyppiä, mutta en mä kenenkään raparpereihin halua tonne hyppiä. Ei vastannut kyllä meidän odotuksia yhtään tää paikka. Oikeastaan koko alue ei vastannut ainakaan mun odotuksia ollenkaan. Mä jotenkin kelasin, että taisi olla sellainen, mistä olisi löytänyt enemmänkin, mutta vois lähteä pois koko alueelta jonnekin paremmille mestoille. Ollaan pyöritty tässä viimeisen ehkä 1,5 tuntia ympäri, sille etitty jotain mestoja ja löytynyt tosi huonosti. Topias löytää täällä jotain ihan omia haasteita. Mikä on suunnitelmissa? Mä nyt vähän testailen tässä, kun tossa näkyy tällainen pikku palkki tossa veden yläpuolella. Ja tossa aika kova tehdä siinä niinku backpressi, ländää siihen takaisin päälle. Mut mä en tiedä, mä en tehnyt näitä hetkeä. Yhdessä kohtaa ne oli tosi silleen comfortable, mut nyt on vähän...
Sitten mä oon tehnyt maalla muutama. Tässä on just sopivasti tämmösiä kiviä, minkä päällä voi kans tehdä. Saa vähän sitä fiilistä, että tekee jonkun esteen päällä. Se oli vähän tolleen, että mä vähän kuumotti, kun mä en pitkään aikaa tehnyt minkään esteen päällä. Mut toikin olisi ollut safe. Toi nimenomaan on semmonen haaste, että se vaan menee väärin, jos sä ilmasteet jotain tyhmää. Ihan täydellinen, joo. Toivottavasti vikapreppi. Eiköhän se pidä vaan tehdä sit siinä. Niin helppo. Mitä me tehdään? Mitä tapahtuu? Lähdetään takas T-Centraaliniin hakemaan kamoja. Sen jälkeen syömään ja sit kortaan ehtii vielä vähän reeniä ennen laivaan menoa. A few moments later. Sitten ollaan hyvillä eväillä, lähdetään Mäkkäristä ja kohti uusia haasteita. Meripieru. Disclaimer, ei kyllä tarkoita sitä. Eikö muka? Mitä, missä, milloin, kuka? Lähdettiin Mäkkäristä. Me ollaan jossain minigolfradalla. Kyllä nyt aina pitää ottaa pikku minigolfit ennen laivaan menoa. Niin, ihan niinku perinteeseen kuuluu, totta kai. Milloin meidän laiva lähtee? 8. Mitä kello on? Ja vet inte. Mitä kello on? Klockan är 18. 48. Tää on sinällään hyvä spotti, että tässä on valot. Vähän tällaisia matalia nää jutut, ei tässä nyt mitään ihan hirveä silleen mullistavan hienoa ihmeellistä pysty tekemään, mutta pystyy reenaamaan ja se on tärkeintä. Oi, that's actually nice. Meidän pitää lähteä siis ehkä jonkun 20 minuutin vartin päästä tai jotain. Tässä saattaa nyt olla illan viimeinen haaste. Tuohon presi punaiselle putkelle, sit swingi takas tänne niinku seinään. Brandon näyttää. Yeah. Oi! Yes. Joo! Yeah! Beautiful! Niin helppo. Tuntuu kunnon hyvältä. Tää on niinku matkan viimeinen haaste. Mä oon nyt kameramies, sit Julis nöyryttää sen. Oho! Joo! Oi! Niin helppo! Okei, eli nyt tulee lähdön aika, hyvästellään jengi. Nyt meillä on semmi kiire. Lähdetään juokseen laivaa. BBB style. No, tää on ainakin mulle tuttu puuhaa, niin ei mitään ressa. Joka kerta kun mä lähden mun kotoot, niin mä juoksen tällä. Literally every time. Niin. Money shot! Ka-ching! Huhhuh, nyt ollaan tultu meidän reissun päätökseen. Aika rankka 3 päivän putki takana. Treeniputki. Mut joo, oli kyllä tosi hauskaa. Ensimmäinen BVB ulkomaan reissu. Ja oli kyllä ihan sikahauskaa olla with the lads tälleen ulkona treenaamassa ja vaan katsella kaupunkia. Ja Tukholma oli erittäin hyvä valinta tällä reissulle. Tosi hyvää treeniseuraa, hyviä mestoja ja silleen muutenkin
tosi hyvä atmosfääri koko kaupungissa. Jep, hullu siistiä päästä pitkästä aikaa ulkomaille treenaa. Ja niin kuin Vessu sanoi, aivan törkeen hyvää seuraa meillä oli täällä. Terkkoja vaan. Shout out to all my Swedish friends. Hei, kommentoikaa alle, minne meidän pitäisi mennä seuraavaksi treenireissulle. Jos haluatte nähdä lisää näitä meidän parkour-videoita, niin painakaa tilausnappia, seuratkaa meitä Instagramissa @TheBounceBackBoys ja nähdään ensi perjantaina.